ihan kohta, kun minä tajun jostain. No niin, vähän pölähtänyt meininki vielä. Joo. Miltä nyt tuntuu? No, hämmentävältä. Siis tosi hienoa, mutta minä en niin kuin vielä ehkä ihan sisäistänyt, mitä tässä nyt tapahtuu. Mitkä sun odotukset oli tälle illalle? No siis, minä olin vaan niin kuin etukäteen ihan älyttömän niin kuin innossani noista biiseistä. Sitten minä vaan lähdin silleen vetää hyvää keikkaa ja katsomaan, että riittääkö vai ei riitä, mutta niin. Oliko sun mielestä tämän illan ratkaisu ja tilanne oikea? No siis, kun meillä on tavallaan sekä niin kuin Elias ja Leena on minulle tosi läheisiksi muodostunut tässä näin, niin se on niin kuin tavallaan tosi rankkaa, että niin kuin joutui putoamaan. Ja toisaalta minä tietenkin siis niin kuin itse tosi iloinen siitä, että minä olen päässyt jatkoon, mutta se on silti niin kuin tosi kummallinen fiilis. Viime viikolla mä sanoin sulla just siitä ujopoika-meiningistä. Tähän tuli Depeche Modea hiukan ja vähän uudenlaista meininkiä. Mistä tämmöinen valinta tuli? No siis kun minä olen kyllä aina laulunut tonkin tyyppistä ja esiintynyt tolle. Sitten kun minä olen vielä tehnyt paljon tanssia, niin sitten siinä on niinku silleen, että minä olen tottunut mennä ihan täysin erilaisiin rooleihin. Ja kuitenkin tietyllä lailla minun mielestä tuo kappale on jollain tavalla kuitenkin niinku miuta. Ja minä olen siis tykännyt aina paljon siitä, niin minä olen vaan menin pitämään hauskaa sinne lavalle. Että kun emme kuitenkaan ole sillä tavalla pelkästään sellainen kiltti poika, niin oli mukava päästä vähän niin kuin näyttää sitä toista puolta. Sekä sä tanssitaustaa paljon hehkuttanut, se on sulle tärkeää, niin minkälainen tanssitausta sulla oikeasti sitten on? No siis minä olen aloittanut 4-vuotiaana balletilla ja sitten olen vaihtanut 13-vuotiaana kilpatanssiin. Okei. Ja kilpatanssi on ollut sitten niin kuin siitä saakka kulkenut mukana. Joo. Ja kulkee edelleen tämänkin jälkeen. Sä vedit kanssa toisena biisinä Tie yli synkän virran. Minkälainen biisi sun mielestä se on ja miten se valittiin tuohon tälle illalle? No siis tää Silta yli synkän virran, siitä niinku, se on ihan mielettömän kaunis kappale. Ja mä itse laulun sitä paljon englanniksi. Mm. Ja siis se on vaan just semmoinen, että se mun mielestä niinku tuo tavallaan mun äänen parhaat puolet esiin. Niin. Ja tää oli vielä vähän erityyppinen sovitus kuin mitä me aikaisemmin laulun. Tää oli aika paljon soulimpi tietyllä lailla, niin se oli kiva lähteä sitä niin kuin vetää semmoisella vähän erilaisella fiiliksellä kuin aikaisemmin. Millä meningillä mennään ensi viikolla? Kun sä niin kuin tietäis, niin kuin, että mitä kappaleita tulossa, mutta siis ihan samalla tavalla kuin tähänkin saakka silleen, että lähdetään tekemään siis mahdollisimman hyvä show ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Mutta ja mennään voittamaan, eikö näin? Mie en ajattele sitä. Mie vaan ajattelen ihan niinku sitä taas silleen. Mie on niinku pakko ajatella sitä niinku tolla tavalla, että muuten mie olisin ihan silleen niinku sekaisin huomisaamuun mennessä. Sano vielä Eliaksesta muutama sellainen hyvä piirre siitä. Mä kysyn kanssa häneltä sitten susta pari just hyvä juttu. Miksi se on kova vastustaja sulle? No siis Eliaksella on tosi semmoinen omanperäinen tapa laulaa, omanperäinen tapa tehdä musiikkia. Ja se on vahva ääni ja se on tosi musikaalinen ja se on tosi semmoinen sydämellinen ihminen myöskin ja se näkyy siinä laulamisessa. Okei. Hei, kiitoksia ja tsemppiä oikein paljon ensi viikkoa. Kiitoksia. Yes, kiitti.